Tervetuloa Pirre Nolkkari kahvipöytään, jossa tänään keskustellaan kotiseuturakkaudesta. Ja mulla on kahviseurana täällä Sisko Ojanperä. Sä oot matkailuyrittäjä. Kyllä, matkailuopas. Runoja lausuva matkailuopas. Aivan, siihen vielä tässä perehdytään perusteellisemmin. Mutta hei, otetaan kahvia. Kiitos. Kiitos. Ja sä oot leivonnaisia tuodu. Ootko ihan itse leiponut? No olen leiponut itse ja kun täällä aina joku tarina kerrotaan, niin kun mä oon ollut pikkutyttö, niin korvapuustit oli ihaninta, mitä oli aina lauantaina. Sitten sen jälkeen, kun tultiin koulusta kotiin. Ja äiti leipoi aina ne korvapuustit, jotka syötiin heti silloin jo lauantaina. Lämpiminä. Ja maidon kanssa. Sitten Boston kakku oli seuraava, se oli sunnuntaiksi. Ja jos vielä jotakin jäi, niin oli sitten näitä pitkoja, sitten, jotka oli kaasuhelan alakaapissa. Niin ne oli sitten se loppuviikon vähän arkisempaa. Ja tämä perinne on sitten jatkunut mun tyttärelle ja lasten lapsille ja ihan Tukholmasta saakka, niin he haluaa kaikki mun siskon lapsetkin oppia tekemään suomalaista pullaa. Korvapuustithan on semmoinen perinteinen suomalainen leivonnainen ja se sopii erinomaisesti tähän, kun myös tähän kotiseutuun mun mielestä liittyy perinteet ja historia vahvasti. Totta on, se on niin suomalaista kuin suomalainen voi olla ja nämä voit vaikka ristiä sitten siskon puustiksi. Okay. Maistetaanko? Joo, maistetaan. Käytät sä muuten näitä kermaa, sokeria? Ei kiitos, ihan lyödään vaan mustana kahvia. Siis musta oli ihana saada sut tähän ohjelmaan, kun sä oot niin hurjan innokas ja siis sä ihan hehkut ja palat tätä asiaa. Ja sähän oot nyt niin kuin tehnyt tavallaan näistä kahdesta harrastuksesta, eli kotiseuturakkaudesta ja sitten sä myös lausut runoja, niin niistä tämmöisen kivan yhden kokonaisuuden ja sä touhuat sen parissa nyt. Se on totta. Se on mulle tosi mieluista ja se on varmasti alkanut ihan nämä runolausunnon lapsista saakka. Niin millainen tausta sulla on? No mulla on sellainen tausta, että meillä on 4 lasta kotona ja isä oli sellainen, joka jo nuoresta pojasta saakka lausui, näytteli ja koulun juhlissa aina esiintyi. Ja sitten myöhemmin hän halusi vielä jalostaa tätä harrastusta, niin hän otti lausuntataiteilija Tuure Juntulta lausuntatunteja, yksityistunteja 2 vuoden ajan ja näyttelijä ja ohjasi ja oli hyvin suosittu Toijalassa ja lähipitäjissäkin ja hän oli rautatieläinen. Noniin. Ja sitten äiti taas oli iloinen ja hauska ja hänestä tuli sitten postirouva. Hän oli kotirouvana pitkään, mutta sitten kun kutsuttiin töihin, niin sen maailman aikaan hoidettiin sitten postia ja lapset kotona ja he tekivät hyvää yhteistyötä ja äiti tykkäsi isän runoista ja me lapset lausuttiin siinä heti saman tien. Kerrotaan, että kun mä olin aitasängyssä, niin mä jo siinä avasin ääntäni, kun isä harjoitteli. Niin semmoiset taustat. Joo, eli sieltä se tulee omasta kodista sulla tämä harrastus. Tulee. Joo. No, sullakin on ollut ihan tällainen porvarillinen ammatti, että sä oot ollut koulutoimistossa. Mä olin koulutoimistossa työssä ja en mä koskaan siitä saanut tämmöistä suurta kunnianosoitusta, että mä olin Suomen paras arkistohoitaja tai mitään, mutta se oli mieluista työtä kuitenkin, koska mä halusin olla itsenäinen työssä käyvä nainen. Mutta sitten mulla elämä muuttui kovasti. Vuonna 1988 mä kävin tämän opastutkinnon. Ja se oli semmoinen, että sulla oli semmoinen jo iti siellä. Oli iti, enkä mä olisi itse sinne ymmärtänyt mennäkään, mutta ihmiset tarvitsevat aina semmoisia hyviä tsemppaajia. Ja sitten kun oli tämmöinen Maija-Leena Kemppi siihen aikaan nykyisin Pusaa, niin hän sanoi, että tulepa sinne mukaan, kun hän oli toimitusjohtajana siinä Asikkalan matkasta. Susta tulisi ihan hyvä opas. Ja niin mä tartuin koukkuun ja jäin siihen ihan todella kiinni sitten. Ja se teki sitten sen, että kun tuli nämä kauheat lamavuodet 90-luvun alussa, mä olin käynyt sen opastutkinnon ja olin opastanut paljon ja mä olin innostunut siitä, niin mun virka lopetettiin kouluvirastossa ja kysyttiin toisinko mä halukas tulemaan Asikkalan matkailua johtamaan ja tekemään töitä ja mä olin enemmän kuin valmis. Sehän oli mulle onnenpotku, että mun vaihtui se koko työn toimenkuva ihan erilaiseksi ja jotakin hyvää on ollut siinä lamassa. Että niin, usein tommonen tilanne, että kun tuntuu, että on umpikuja ja mitäs nyt, niin se on pakottaa ajattelemaan vähän laajemmin, että mitä muuta mä ehkä voisin tehdä.
Kyllä, ja mä olin sitten sen ikäinenkin siihen aikaan, että kun mä oon nuorena saanut lapset, niin oli opiskelemassa ja mulla oli aikaa sitten ihan keskittyä siihen matkailuun ja opastoiminnan kehittämiseen ja sitten se oli ihan hauskoja hyviä aikoja ja tehdä yrittäjien ja matkailuyrittäjien kanssa ja oppaiden kanssa ja asiakkaiden kanssa yhteistyötä. Ja aluksi oli ihan hauskaakin, voinko mä kertoa vähän tarinan? No kuulen, ne on enemmän kuin suotavia. No mulla oli ensimmäinen oli tämmöinen Tampereen Ilveksessä semmoinen siniset omat messut ja siellä sitten oli kaikki yrittäjien esitteet mukana ja mä jännitti se kovasti ja kutsuin semmoisen Ari Yrjölän, joka on Lehmonkäden isäntä, että lähde sä kaveris, kun teillä on matkailuyritys, niin se vuokrattiin se pöytä yhteisesti. Ja niin me sitten lähdettiin sinne ja mulla oli kuumetta aamulla, kun mä vähän jännitti. Odottelin sitä Aria tulemaan, kun hänellä oli auto ja hän oli vähän myöhässä ja hirveä sinervä poskessa. Mutta mitä sulla on käynyt? No kun häntä sonni potkasi. Ja niin me lähdettiin pakkaustemme kanssa ja voitko varmasti ajaa? Kyllä mä voin. Ja ajeltiin sitten pitkin Tamperetta ja emme oikein tiedetty, missä se Ilves ollut. Ei ollut semmoisia navigaattoreita siihen aikaan. Poliisi pysäytti meidät, että mihin te olette matkalla. Niin. Ja sitten sanoin, että me ollaan tuonne Ilvekseen mennessä messuille, mutta kun tuota poikaa potkasi sonni aamulla. Me ollaan vähän eksyksissä. Mä ihailen suomalaista poliisia. Pokka piti, seuratkaapa meitä. Ja he veivät. Niin me seurattiin ja päästiin perille ja siellä oli sellainen kilpailu vielä, että paras pöytä palkitaan ja me oltiin ykköset. Mistä se johtuu? No me oli varmaan, mitä nauratti niin kauheasti se ja me oltiin niin rentoutuneet, että ei meillä hullumpaa enää voi tapahtua. Aivan, voi. Me laitettiin niin kuin kaikki peliin ja oltiin sitten ihan mahdottoman iloisia, kun Asikkalan kunta, missä mä olin töissä, niin se sai paljon sitten yrittäjät ja tilaisuuksia ja opastuksia tuli paljon, niin siinä oli hauskaakin paljon. Niin, ja musta tuntuu, että sulla on ihan hirveän hauskaa tämän yrityksesi kanssakin. Sähän oot perustanut semmoisen oman toiminimen, niin, ja sä oot kehitellyt tällaiset teemamatkat. Asikkalaan liittyy moni tämmöinen suomalaisillekin tuttu nimi, esimerkiksi Eero Järnefelt, Aleksis Kivi ja Anja Nimpi on ehkä vähän tuntemattomampi, mutta sitten on vielä tämä Rapalan uistin suku ja Urajärven kartanon Haidemanin sisarukset. Se on totta. Silloin kun mä rupesin sitten opastamaan ja mietin juuri niitä kotiseuturakkautta, että pitää olla jokaisella paikalla on omat juuret ja tarinat, niin mä huomasin, että Asikkalassa on niitä ihan paljon ja mä puhuin paljon Järnefelteistä siihen aikaan ja siitä tuli sitten lehdissäkin tietoa ja juteltiin paljon ja sain semmoisen Antti Patsaan siitä, joka vielä kertoo tämmöisestä, Päijät-Hämeen lehti myönsi mulle, joka kertoo kotiseudun markkinoimisesta ja hyvästä hoidosta. Ja sitten mulle kerran soi puhelin, niin tuli Lahden kaupungin teatterista semmoinen Markku Huotari. Ei ollutkaan, nyt mä sanon sen sukunimen väärin. Kohta mä voin sanoa sen oikein. Hän joka tapauksessa tuli ja sanoi, että voisitko sä tehdä jonkun monologin tarinaa tästä Järnefeltistä, kun sä tiesi, että ne asui 81-83 Vääksyssä. Siis 1800 tietysti, joo, 1800 ja samaan aikaan esitettiin Arvid Järnefeltin romaanista se vanhempini romaani Lahden kaupungin teatterissa. Se oli semmoinen oheisohjelma siihen. Aivan. Ja se olikin sitten sai ihan hirvittävästi suosiota, kun se sitten valmistui. Sitten Lahden kaupungin teatterin koko henkilöstö tuli Etelä-Suomen Sanomat, he tulivat laivalla Vääksyyn ja se esitettiin Danielsson Kalmari Huvilassa. Ja se meni hyvin, kauhean hyvät arvostelut tuli. Sitten se Lasse Lindeman, joka oli ohjannut, sanoi, että oot sä aika rohkea tyttö. Mutta sitten se meni mukavasti ja kävi ihmisiä siellä ja siitä se alkoi. Että tämä oli ensimmäinen tämä Järnefeltien jalanjäljellä Vääksyssä. Kerro vähän, miten se liittyy se Järnefelt siihen? No ne olivat siellä vuonna 1883 ne kesät Vääksyssä. Niin, niillä oli huvila. Niillä oli huvila. Joka on nyt Alexander Järnefelt oli topografipäällikkö ja hän mittaili veden pintoja ja katseli, että tämä oli niin kaunis paikka, että tännehän voi tuoda perheensä ja he vuokrasivat sen tontin 50 vuodeksi.
mutta ura vei sit muualle. Mutta siinä kesinä sitten kuitenkin Juhani Aho liittyy siihen tarinaan mukaan. Hän oli Järnefeltien lasten koulutoveri ja viihtyi siellä hienossa kirjastossa ja sivistyneessä ilmapiirissä. Hän oli papin poika sieltä, papin poika, ja Elisabeth Järnefelt oli mielenkiintoinen ja hän oli tämmöisen kirjallisuuden äiti ja Juhani Aho harjoitteli näitä kirjoituksia hänen kanssaan ja he olivat hyvin sielukkain samovaarin ääressä, keskustelivat elämästä ja kirjoituksesta. Vähän pojat olivat mustasukkaisiakin ja he olivat hyvin lähellä toisiaan. Ja tästä alkoi tämä mun tarina, joka nyt oli ei kerrota hauska. enempää. Ei kerrota enempää. Sen saa tulla kuuntelemaan. Joo, sitten. tervetuloa. Niin, aivan. Hei, mutta miten Aleksis Kivi liittyy Asikkalaan? Ja Anjan impi. No, Aleksis Kivi oli ensimmäinen kuuluisin markkinavieras Asikkalan Anjanpellon markkinoilla, joka vietettiin 282 vuotta. Ja varsinkin sitten, kun sit on mainita 7 veljeksessäkin ja tämmöinen, että Anjanpellon markkinoilla olutta viinaa juotiin, mustahärjän hinnalla ne kihlakalut tuotiin. Ja sitten kun kerrotaan, että hän olisi käynyt siellä 1866 ja sitten se valmistui, kun tuli omakustanteinen kirja, Kanervalan runokirja. Niin hän kirjoitti siinä oli tämä runo Anjanpelto, joka on hyvin tämmöinen omakohtainen kokemus. Hei, tästä. lausu se. Anjanpelto. Läksin markkinoille Anjanpellon syyskuun päivällä armahal. Ihanasti vaalea ja tyyni taivas päälläin kaarteli. Kellastunut, äänetön kuin hauta, oli Tapiolan kaupunki. Milloin kuljin mäel korkealla kaukorantaan katsahtain, milloin laaksos hymyvissä kuljin, huuhelivat paimenet. Niinpä vaelsin mä Anjanpeltoon, Hämeenmaitten kultaisilla teillä. Soitto soi ja rattaat ryskyi Anjanpellon markkinoille. Silloin näin mä ihanaisen immen, nuoren Hämeen tyttären. Maailman hyörinää hän katsahteli otsal vakaal, suulla hymyväl. Näinkö milloinkaan impeä noin kaunista? Oi en, elon saarel täällä. Kuni aamun valo koillisessa, hänen poskillaan ol kelmeys, hänen purppuraisil huulillansa, mikä autuaitten hekuma. Häntä katsahdellen matkan päästä, uneksuen seison mä. Autuaksi tuntuu tämä hetki, tuskalliseksi tuntuu se. Povi polttaa, aatos harhaileepi, hämäryys ja valo vaihtelee. Mutta katos neito näystäni, kansan joukkoon peittyi hän, enkä enää löydä haamuansa Anjanpellolta ihanalta. En tän maailman turul avaral silmiensä tähtipariin nää. Soitto soi ja rattaat ryskyi, orhit hirnuit komeasta. Sinne tänne käyskentelin tavoittaakseen neitoa, mutta turhaan kiehtoi silmäni. Kotiin matkustin mä viimein taasen, milloin kuljin kunnahil, milloin laaksos hymyvissä kuljin, huuhelivat paimenet. Ihanasti korvissani aina nimi soi, Anjanpelto. Sydämeni riutumaan sä saatat Anjanpelto kaukana. Siellä näin mä taivaan kauniin immen, mutta katosi hän ainiaaksi. Vau. Siis kyllähän tämä tuo historiaan ihan erilaisen perspektiivin, kun tämmöisen kuuntelee. Hei, miten sä Sisko näet tämän meidän kotiseutukulttuurin ja meidän kaikki perinteet ja kielen ja murteen ja kirjallisuuden, millainen asema sillä nyt on? Me ollaan niin globaalissa maailmassa, että miten nämä nuoret saadaan tästä innostumaan? Se on ihan totta, kaikki osaa englantia ja meidän kieli on sillä tavalla, se on muuttunut koko ajan ja kehittyy. Kyllä. Mutta kyllä minun mielestäni nämä suomen kieli, se on niin komea kieli kuitenkin, että
ja kun luetaan kirjallisuutta, kuullaan meidän lauluja, lauletaan Finlandia, pienet lapsetkin osaa jo laulaa kaikkia Finlandia, niin en mä usko, että se mihinkään häipyy siitä. Se pikkusen muuttaa muotoaan sitä vanhasta agrikolakielestä, kun tullaan, mutta kyllä se säilyy, koska musta suomen kieli on niin kaunista. Kun mä oon käynyt esimerkiksi Seino Leinon runoviikolla, joka on musta aivan ihanaa. Niin missä ne pidetään? No, Paltaniemellä. Mä oon ollut siellä 8 suvena lausumassa ja kertomassa sitä Seino Leinosta. Aivan, joo. Niin en mä usko, että se miskään häviää. Hei, no miten sä oot niinku omille lapsille ja lapsenlapsille tätä sanomaa vienyt eteenpäin? Kyllä mä lausun aina jokaisessa rippijuhlissa ja ristiäisissä ja muissa, mutta on tullut niin paljon tämmöisiä uusia houkuttimia. Ne laulaa, mikä on Singstarissa, mikä on paras laulaja ja niin leikkii, kaikkia omia leikkejä, tekee koreografia, mutta esimerkiksi rippijuhlissa ja ristiäisissä, niin kyllä mä esiinny ja he tietää kaikki, että mummu lausuu. Niin, aivan, joo. Ja kyllähän se varmaan näin on, että tämä omat juuret ja kotiseuturakkaus, niin se alkaa varmaan jossain tuosta 4-60 välillä. Se on ihan totta, koska mä lausuin itse paljon koulujuhlissa ja kun isä opetti mua ja sitten mulle tuli pitkä tauko, kun oli näitä ruuhkavuosia ja lapsia. Ja sitten vaikka mä perhejuhlissa lausuin. Mutta sitten nämä tuli nämä mun opastuksien myötä, kun siellä tarvittiin runoa ja mä huomasin pitkiä metsätaipaleita, niin nämä virkistää sitä, niin se alkoi sitten siellä. No sä oot eri paikoissa käynyt tätä runon lausuntaa ja kotiseutua niin kertomassa. Sä oot käynyt muun muassa sairaaloissa ja vanhusten palvelutalossa. Olen, se oli todella mielenkiintoista. Semmoinen Veranta-projekti oli, jossa mä pääsin käymään kodinhoitajien mukana noin 12 kodissa, jossa oli erilaisia vanhuksia, jotka oli kotiin sidottuja. Oliko se ihan vielä tässä maailmassa vai oliko siellä tällaisia dementikkoja? Sekä että. No miten tällainen dementikko reagoi? No sellainen, joka oli semmoinen Alzheimerin tauti, nuori viehättävä nainen. Niin hän oli mahdottomasti, odotti oikein ja kun mä lausuin hänelle Lonervan runoa, kun ne oli toiverunoja, he saavat itse kuunnella sitä. Ja hän piti sitä kovasti ja hän oli silmät kyynelty ja hän jutteli sitä, usein sitä samaa kertaa, sitä samaa asiaa. Mutta näki, että hän nautti siitä. Ja sitten se joku vanhus oli itse valinnut runon Miksi isä itki, se kertoi Karjalasta lähtemistä. Ja mä lausuin sen runon hänelle ja monet halusivat sitten keskustella kovasti ja miehetkin, he oli jäänyt leskeksi, niin vaimonsa tekemiä tauluja, kertoi, että hänen vaimonsa oli lausunut ja kun mä lausuin jonkun sopivan runon, niin se oli tosi hyvä molemmin puolin. Mä luulen, että mä sain sitä enemmän vielä kuin nämä vanhukset. Niin, joo. Tuliko siellä tällaisia muistoja niin kuin kansakoulun aikaisista lauluista ja runoista? Nehän muistuu ilmeisesti nämä riimit parhaiten. Esimerkiksi tämä äiti leipoo hymyellen, kelle leivot äiti kelle. Niin ne muisti kaikki nämä runot. Ja kun mä oon käynyt sairaalassa, niin sinne tuotiin juuri semmoinen, joka oli täysin melkein puhumaton nainen. Hän makasi ja kuunteli, kun mä jouluna lausuin, niin hän kysyi, että taisit tuntea tämän runon. Kyllä, minä tunsin, huulet liikkuu, mutta äitini kuoli, kun olin 9 kuukautta vanha. Mutta hän tiesi sen runon kuitenkin. Ne palauttaa mukavia hyviä muistoja. Joo, siis kyllä taide on mahtava. Kirjallisuus ja kuvataide, musiikki, runot. Niin, se on totta. Kyllä. No tässä jo aikaisemmin sanoin, että sä oot perustanut tällaisen oman toiminimen. Kerro vähän, miten sä keksit tämän perustaa ja sulla on siinä nykyisin yhteistyökumppanikin. On. Joo, kyllä mä itse olen, mä aloitin ensiksi tää siskon seurassa, mulla on toiminimi ja sitten kun mä jäin eläkkeelle, mulla oli ihan hauskoja, kivoja tehtäviä. Esimerkiksi mä käyn lausumassa usein tuolla Eläkeliiton juhlissa ja itsenäisyyspäivinä ja sitten ei tässä nyt ihan vielä turhia olla, kun oli kova pakkaspäivä, niin runsas vuosi sitten mä kävelin vähän sitä Joutsenpolkua pitkin ja tapasin tämmöisen Mauri Heinon, joka taas laulaa, on solistina ja Jan Dobrovolski on semmoista Puolan lahja Suomelle, hän säestää. Sisko ja pojat. Me ollaan esiinnyttynyt sitten vielä 3 kaikissa häissä ja tämmöisissä kevättempauksessa, kun kaupat avaa ovensa, myydään puutarhakalusteita. Ja meillä on paljon tämmöistä yhteistä kivaa. Pikkujouluissa ollaan esiinnytty ja se on meistä kaikista mukavaa lähteä välillä kotona meidänkin liikenteeseen ja harjoitella niitä. Aivan. Eli siis aika monenlaiseen te taivutte. Joo, kyllä me taivutaan aika monenlaisiin ohjelmiin ihan, että
lapsista aikuisiin saakka, että meillä on aika monipuolinen tämä ohjelmisto. Joo, hei, miten sä opit ulkoa? No täytyy sanoa, että nyt on vähän vaikeampaa. Ne, jotka mä oon lausunut niin pitkään, niin kyllä mä ne muistan. Joo. Ja jos on se runo on mielenkiintoinen, että siihen pääsee sisään, niin kyllä sen sitten muistaa. Mutta kyllä niihin työtä täytyy tehdä. Onko sulla joku systeemi, miten sä, kun mä muistelen, että meillä oli koulussa jotain tällaisia, mitä piti opetella ulkoa, niin mä niin kuin mietin sen kuvina ja sitten se meni niin kuin silmien edestä sellaisena filminauhana. Minulla on sellainen runo-CD, jonka mä tein. Ja siitä kun mä lausun aika paljon runoja, mä kuuntelen sitä. Joo. Ja sieltä mulla toinen kuulomuisti on parempi. Ahaa, joo. Et joku systeemihän tuossa pitää olla. Että... Kyllä se on ihan totta ja pitää niitä kerrata ja lukea aina. Totta kai. Aika kova työ sinne, jos on tuommoinen 40 minuutin ohjelma, kun mä en pidä papereita, niin, niin kyllä se ihan työstä käy. Kyllä, joo. Ja sä oot niitä nyt pitkään lausunut, niin ootko sä huomannut mitään sellaista sun omassa kehityksessä esimerkiksi tulkinnan suhteen? No kovasti. Aivan mahdottomasti mä huomaan kuitenkin. Ja kun mä aloitin näitä ja isä näytti miten ollaan, niin mä tein juuri niin kuin isä sanoi ja seisoin ja iniasin. Ja vaikka mulla on paljon samoja runoja kuin isällä, niin ne avautuuhan eri lailla ja elämänkokemukseen mukana, koska musta lausuja on vähän sellainen silta sen runon kirjoittajan ja kuulijan välillä. Että sen pitää välittää se tunnelma. Ja kun on enemmän elämänkokemusta lapsista, rakkaudesta, menetyksistä, työstä, niin kyllähän se on, se tunne-elämäkin on erilaista. Totta kai. Se tulee ihan eri kaikupohjasta kyllä siinä. Joo. No onko esimerkiksi paikkakuntalaiset ottanut sut omaksi? Ja yleensä sanotaan, että profeetta ei ole mitään omalla maalla, mutta onko asikkalalaiset kuinka? Kyllä mä olen Asikkalassakin esiintynyt. Esimerkiksi joulukirkossa, kun oli kauniimmat joululaulut, niin sitten oli Heikki Heinola, joka oli siellä kirkkoherrana, niin hän kutsui mut sitten lausumaan runoja pari kertaa. Ja itsenäisyyspäivän juhlissa mä oon lausunut siellä. Sitten mä Väksy kanavalla lausunut siellä ja joskus siellä Anianpellon markkinoillakin mä olen lausunut. Että, ja sitten kun meidän oma runoilija on tällainen Timo Töyrylä, niin mä olen sitten siellä Marian kammarissa lausunut Timo Töyrylän runoja, joka on hyvin koskettavia sota-ajan runoja. Kyllä, joo. Se kuuluu siihen paikkakunnan historiaankin. Niin, nimenomaan, joo. Et yleensähän tähän kotiseuturakkauteen myös kuuluu mun mielestä sitten kotiseutumatkailu. Et nyt kun tässä ollaan kesää kohden menossa taas, niin mä itse esimerkiksi mieheni kanssa me tykätään kauheasti matkustaa Suomessa. Et mua ei saisi ulkomaille täältä millään. Ei minuakaan kesällä missään tapauksessa. Ja talvella on tosi vaikea myöskin ylipäätänsä. Mä oon kyllä täällä oikein tunnustaudun tässä Suomi-tytöksi. Niin tämähän on ihan just sitä. Teillä on jonkunlaisia jotain yhteistyötä ton kanavan ja Vesijärven ja Lahden sataman ja näiden laivojen kanssa. Kaiken kanssa. On valmiita retkipaketteja, mitä multa löytyy sitten mun nettiosoitteestani. Aivan. Mulla on omat kotisivut ja sieltä löytyy. Mä aina yritän niitä päivittää välillä. Että tervetuloa tämmöiselle. Joo, kiitos. Kyllä, joo. Mä muistan silloin, kun mä olin pieni lapsi, säkin varmaan muistat, oli tällaisia rengasmatkoja. Joo. Jos oli niinku, osa mentiin junalla ja sitten mentiin usein joku laivamatka tai kanavamatka ja sitten siellä nyt ei ollut hirveästi, mä muistan, että olisi ollut mitään tällaista, mitä sinä teet, mutta sehän on ihan oiva lisä siihen, että saa sitä sellaista perspektiiviä. Mutta usein nyt kun me mennään, niin me mennään niinku tukkaputkella paikasta A paikkaan B mahdollisimman nopeasti. Älkää menkö, tulkaa seuraavan kerran, kun lähdetään. Mä oon miettinyt monta kertaa, jos haluaa yksin kulkea, että jos on lapsiperheitä, niin oikein hyvä ohjelma olisi, tämä lähtee täältä Lahdesta kohti Vääksyä, esimerkiksi Kalmarin uimarantaa. Ihana, Suomen, olisiko pisimmät hiekat, matalarantainen hiekkaranta ja sitten siinä on liikennepuisto ihan lähellä sitä ja siellä voi käydä pikkuset lapset pajotaitoja hankkimassa ja korjaamassa. Ja sitten on se Danielsson Kalmarin huvila, missä on upeita taidenäyttelyitä. Sanna Lappalainen on taas tulevana kesänä siellä. Ja konsertteja on siellä. Ja sitten jos haluaa, kun aina hyvä ruoka kuuluu siihen, niin jos ei nyt tällä kertaa ole eväitä, niin Kanavan kunkussa siellä on iso komea terassi ja siellä lapset saa burgereita ja sitten siellä on hyvät lankkupihvit ja kaikki muut. Kyllä. Päijänne-talossa on silloin tämä Ensio Rapala, joka on kertonut tämän perheensä tarinan ja kalastusmuseo. Se on aivan kivoja ja kiviä ostospaikkoja vanhassa Vääksyssä. Vanha Vääksy on ihan pessy kasvonsa. Aivan totta. Ja se on, tämä Kanavan seutuhan on saanut tämmöisen kunniamainan, että se on Suomen
viihtyisin miljö. Joo, en ihmettele ollenkaan. Joo, siellä on kyllä. Et onneksi sinne on näitä vanhoja rakennuksia jonkun verran jätetty, että silloin aikanaan kun minä siellä on ollut, niin siellä oli vielä enemmän niitä. Mä olen aina surullinen, kun joku puu kaatuu ja hedelmätarha kaadetaan kanssa. Vähän itkettää mutta toivottavasti siellä kuitenkin säilyy se, mikä on tämä Kanavan seutu. Kyllä, joo. Ja sitten vielä kun menee pienellä autolla näitä kiharaisia teitä, niin siinä sellainen matka, joka taittuisi ehkä 2 tunnissa suoraan, niin siinä voi mennä vaikka koko päivän ja siellä voi mennä juuri näihin mainitsemiin kohteisiin. Ja vielä Pulkkilaharjulta vähän jatkaa sinne, ihailla sitä maisemaa ja käydä pihamaalla syömässä mansikat ja herkut ja kopsuon tietä takaisin. Joo, ja vaikka mennä sinne sitten johonkin kivaan maalaistaloon yöpyä. Joo, meillähän on paljon näitä lomamökkejä, jos siellä voi viettää ihan yön, joka on tosi kiva vaihtelu. Kyllä. Ja tämähän on sellainen ekologinen vaihtoehto ja me jätetään samalla meidän rahat tähän meidän lähipiiriin, että kyllä mun mielestä tämä on niin kuin erittäin kannatettava kotiseutun matkailu. Kyllä. Mä oon ollut tehnyt aina hyvää yhteistyötä kaikkien näille, jotka tarjoavat näitä palveluita. Ja on aina iloisia, kun sinne tulee bussisuuntaan heitä kohti, kun tulee ryhmämatkoja. Ja sitten tietysti, kun tulee yksityisiäkin ihmisiä sinne nauttimaan niistä samasta hyvästä annista. Joo, huomaat että sä et ole mitään ehtinyt. Mä olen niin kova puhumaan. Sä oot niin innokas ja se on musta niinku ihan hieno homma, että sä oot noin innokkaana. Tää oli nyt tässä ja mä toivotan sulle oikein hyvää kesää ja mielenkiintoisia matkoja. Kiitos, samoin. Haluatko lisää kuumaa kahvia? Joo. Se on varmaan